että EU todellakin on Suomelle turvallisuuspoliittinen valinta ja meidän etu on kehittää tätä EUn turvallisuusulottuvuutta. EU vastaa kansalaisten turvallisuustarpeisiin tosi laajalla välineistöllä, eli meidän ei pidä kehittää pelkästään puolustusulottuvuutta, meidän pitää kehittää laajalti EUn keinoja vastata erilaisiin turvallisuushaasteisiin. Keskeisiä elementtejä juuri tällä hetkellä noihin turvallisuushaasteisiin vastaamisessa on EUn oman turvallisuuden vahvistaminen puolustusyhteistyön kautta, naapuruston kriisinkestokyvyn vahvistaminen, näiden hybridiuhkien ymmärtäminen ja niihin vastaaminen ja yleensäkin jäsenmaiden välisen turvallisuusyhteistyön syventäminen. Euroopan unioni on ehdottomasti Suomelle turvallisuusvalinta. Kyllä se suurin uhka Euroopan unionille, ulkopuolinen uhka, tulee nimenomaan nyt etelästä ja kaakosta, eli nimenomaan pakolaisten muodossa. Unioni on vähän niin kuin puun ja kuoren välissä. Jos me annetaan nyt Britannialle paljon oikeuksia ilman velvollisuuksia ja vastuita, se on ikään kuin viesti kaikille jäljelle jääville unionimaille, että hei, lähtekää tekin, kyllä me kato pidetään hyvät suhteet teihin siitä huolimatta, vaikka oottekin ulkopuolella. Puhutaanko sitten kyläistymisestä tai jostakin muusta, mutta eri puolilla Euroopan unionin maita on syntynyt aivan uudenlainen halu ja tarve erkaantua siitä emomaasta. Yhteisvastuu mun mielestä on se suurin ongelma, joka ehkä niin kuin Suomen kannalta on sellainen asia, jota meidän on hiukan vaikea hyväksyä. En sano, että pakotteet on niin kuin väärin. Mutta sitten ehkä sitä taakanjakoa, joka niistä aiheutuu, niin EU-sisällä, jos meillä on yhteinen tämmöinen politiikkalinja, niin niitä pitäisi sitten myöskin tämmöisiä pakotteisten kustannuksia hiukan jakaa. Suomen pitäisi rakentaa puolustusta, niin tehdä yhteistyötä Ruotsin kanssa, muiden pohjoismaiden kanssa, Yhdysvaltojen kanssa, NATOn kanssa ja sitten myös EU:n kanssa. Ja melkein jopa tässä järjestyksessä. Jos 70 miljoonaa maailman ihmistä on tällä hetkellä ilman kotia, jos me ei paneuduta ilmastonmuutokseen riittävän vakavasti, se määrä moninkertaistuu. YK:n arvio on 250 miljoonaa. Sitä samaahan me toivotaan teillekin, että tekin pystytte muuttamaan niihin maihin, joihin te haluatte, jos te niin haluatte. Joudutaan katsomaan kyllä asiaa todella uudesta näkökulmasta ja miettimään, että miten siihen suhtaudumme, koska EU ja Suomi tarvitsevat maahanmuuttajia ja meistä moni itse haluaa olla maahanmuuttaja. Euroopan unioni on maailmanlaajuisesti suurin ja merkittävin rauhanprojekti. Se on suurin ja merkittävin ilmastonmuutosta hidastava projekti ja se on ilman muuta maailmanlaajuisesti suurin demokratiaprojekti. Meidän on tärkeää muistaa, että parhaat keinot me voidaan käyttää etukäteen laajentamalla demokratiaa kehitysmaihin, tukemalla niitä niiden omassa kehityksessä niin, että kenenkään ei tarvitsisi vastentahtoisesti lähteä omista kotimaistaan pois. Ja siinä me ollaan Euroopan unionin yhteisillä hartioilla paljon vahvempia kuin yksittäisinä maina yhteensä. Mä oon itse kannata EU-jäsenyyttä. Ja Suomelle, pienelle valtiolle, EU-jäsenyydestä on paljon hyötyä ja on hyvä kuulua EU-yhteisöön, on hyvä kuulua sinne länsiblokkiin. Oikeudenmukaisuutta pikkusen EU-politiikkaan lisää, niin kyllä se tästä. Kiitos. Mihin suuntaan EU kehittyy, se on tietenkin kiinni myös Suomesta, joka on jäsenmaa ja mukana siinä vaikuttamassa, ja se on kiinni ennen kaikkea jokaisesta teistä, että lämmin kannustus, että Euroopan parlamentin vaalit, muut vaalit tulossa, se on paikka vaikuttaa siihen, että mikä on EU:n tulevaisuus.